Niin se on taiteilijalle, kaikille taiteilijoille tämmöinen, että näyttely on juuri ripustettu ja että se on ihan pientä silausta valmis, niin tämä on herkkä hetki. Tavallaan sitä, niin kuin, saman aikaan nämä on päiväkirjamerkintöjä, nämä maalaukset. Ja siinä samalla hetkellä, kun ne tuodaan julkisesti esille, niin sitten ne lakkaa olemasta päiväkirjamerkintöjä. Sitten ne on suurelle yleisölle tulkittavissa ja niin sanotusti vapaata riistaa. Tarinan kertoja minussa on taas puhunut. Matkalla minä olen kuvallisella matkalla jonnekin, en tiedä mihin, mutta uteliaana mä taas niin kuin tämän jälkeen lähden tekemään seuraavaa näyttelyä. Uusia koti, uusia kuvia.